Noniin, mä vannon kautta kiven ja kannon ja oman nimen mä vannon, että tää video on nyt viimeinen tänään. Eli mä ajattelin nyt tehdä tän 10 asiaa, josta mä pidän ja 10 asiaa, josta mä en pidä. Mutta aloitetaan noista, että mistä mä en pidä. Eli ensimmäinen, mä en pidä hämähäkeistä, koska ne on ällättäviä. Mä en pidä sotkusta. Enkä kuumista öistä, koska mä tykkään nukkua paksulla peitolla. Ja mun mielestä työn pitää olla viileä sen takia. Kiusaamisesta. Se on raukkamaista. Ihan turhaa, et ei siitä mitään nautintoa saa. Justinin vihaajista. Koska Justin on ehkä maailman kiltein ihminen. Niin miksi sitä pitäisi vihata? Brain Purnertseistä. Ne on ihan hirvittävän pahoja, älkää maistako. Nokia Lumia 610, koska tää ei toimi aina kunnolla, niin tää on ihan huono. Hitaista tietokoneista, koska ei oo kiva niinku tehdä mitään sillä tietokoneella, jos on hidas. Ja sitten niin. Ja mä en ainakaan pidä koulusta, et mä en ymmärrä ihmisiä, ketkä niinku tykkää siitä, että koulut alkaa ja koulu on ja sellai. Ja sitten tylsistä kauhuleffoista. Mä inhoan semmosia, koska mitä järkeä on tehdä joku kauhuleffa, missä ei tapahdu mitään. Mut sitten, noin ne 10. Sitten asioita, joista mä pidän. Ensimmäinen, Justin Bieber. Se on vaan niin täydellinen. Sitten toinen, suklaa. Suklaa on mun lempikarkki ja se auttaa jokaiseen hätään. Sitten mä rakastan kolmas. Rakastan eläimiä. Ne on vaan niin ihania. Sitten 4. Mä pidän, tai no en pidä, vaan rakastan Cheekia. Voisit olla se mulle. Sitten rakastan 5 asiaa, rakastan musiikki. Siis en mä niinku kouluaineena musiikista pidä. Mut no music, no life. Sitten 6. Kivoista ihmisistä. Ei oo kivaa, jos niinku joku ihminen. Ottakas nyt joku tää lamppu ei soo mitenkään hyvin. No nyt se on ihan mukavasti. Eli niin, ei oo kivaa, jos on joku ilkeä ihminen. Siis se tulee sellainen, hei, sä oot kauhean lefti. Ihminen on semmonen, niinku semmonen kuin se on. Ja antaa sen olla semmonen, että jokainen voi niinku olla, jokaiselle ihmiselle silti kiltti. Vaikka ei pitäiskään siitä. Sitten 7. asia. Mä rakastan limenvihreätä ja vihreätä väriä niinku vaatteissa ja kaikissa. Että mun on pakko saada kaikki olla vihreätä. Täällä kaikki mahdollinen. Mut ei niinku kaikki mun vaatteet ja tällaiset ole vihreitä. Koska joissain vaatteissa se näyttää aika tyhmältä. Sitten 8. asia. Miksi mä aina laitan ton käden tonne kauas? Mut joo, 8. asia. Mä pidän nukkumisesta tosi paljon. Koska se on ihanaa. Sitten 9. Lomamatkoista. Mä tykkään käydä lomalla ulkomailla. Tälleen. Nyt jos mulla menee kädet väärään paikkaan, niin sit. 10. asia. Mä pidän viileistä öistä, niin kuin mä mainitsin jo. Koska paksut peitot
Mutta joo, tässä tää oli. Ja sitten kommentoikaa ihmeessä, että mitä mieltä te olitte. Ja sitten mä ajattelin tehdä kysymysvideon tässä jossain vaiheessa. Kysymyksiä tuonne alas. Ja sitten niin. Mutta hiukset vammaa. Eipä mulla sitten muuta ollut. Moikka!